Joulukuun 17. päivä. Päivä kerrallaan. Anna meille joka päivä meidän jokapäiväinen leipämme. Luukas 11. luku ja 3. jae. Älkää siis murehtiko huomisesta päivästä, sillä huominen päivä pitää murheen itsessään. Riittää kullekin päivälle oma vaivana. Matteus 6. luku 34. jae. Niin kuin sinun päiväsi, niin olkoon sinun voimasikin. 5. Mooses 33. luku 25. jae. Liian usein peitämme tänään paistava auringon huomisen pilvillä. Emme kanna harteillamme ainoastaan tämän päivän huolia, vaan myös huomisen huolet ja murheet. Tällaiseen taakkakantoon Jumala ei lupaa riittävästi armoaan. Hän on luvannut voimaa vain yhtä päivää varten kerrallaan. Voimme väsyttää itsemme kuvittelemalla asioita, jotka voivat tapahtua huomenna. Kuitenkin suurin osa pelkäämistämme asioista ei toteudu koskaan. Eräässä kirjassa sanotaan, jokainen pystyy kantamaan taakkansa iltaan asti. Olipa taakka miten raskas tahansa, jokainen pystyy tekemään yhden päivän työt. Olipa työ miten raskassa tahansa, jokainen pystyy elämään herttaisesti, kärsivällisesti, rakastavasti ja puhtaasti auringon laskuun saakka. Meidän on elettävä päivä kerrallaan, senkin masennuksen ja vaikeuksin keskellä. Tulevaisuudesta huolehtiminen vie meiltä sitä energiaa, jonka tarvitsemme elääksemme tänä päivänä. Joku on sanonut asian vielä voimakkaammin. Se, että Jumalan lapsi kantaa huolta. Huolta ja murheita on Jumalan pilkkaamista. Emme ehkä ymmärrä sitä, mutta jos pelkäämme tulevina päivinä, sanomme itse asiassa Jumalalle, Jumala, sinä pystyt hoitamaan asioita. Sinä et voi auttaa minua, etkä sinä ole voimallinen. Martin Luther tapasi kerran maalaisen, joka oli hyvin murheellinen menetettyään tulipalossa talonsa ja kaikki tavaransa. Osaatko sinä apostolisen uskon tunnustuksen? Luther kysyi mieheltä. Tietysti, vastaus kuului. Sano se sitten ääneen, Luther pyysi. Minä uskon Isään Jumalaan, kaikki valtiaaseen. Mies aloitti. Hänen lopetettuaan Luther pyysi häntä sanomaan sen toiseen kertaan. Mies teki niin. Sitten Luther sanoi, jos todella uskot sen, mitä olet juuri sanonut, et voi epäillä sitä, etteikö rakastava kaikki valtias Jumalasi pitäisi sinusta huolta. Jumala, Isä kaikki valtias, kerron sinulle, mitä minulta puuttuu tänään. Mitä teen silloin, kun huoli raastaa osumaa päätään? No,